Terve ja nyt aloitamme 3. osan tästä hienosta jaksosta, johon taisin juuri jäädä Morsolle ansaan, mutta pääsin hienosti karkuun. Joten jatkan nyt ilman öljyä. Mikä helkkari tää naura? Sä oot lukossa. Onks mun avainta? Ei ole avainta. Se Morso seuraamalla vieläkin. Onko se sinnikäs? Ei mitään. Täällä. Homeinen leipä. Käytän leivän voimaa. Harmi, ettei se valaise yhtään. Tässä on ruoka-astia. No ei sekö mikä ruoka-astia. Se Morso tulee tänne kyllä kohta. Se on moro. Mä häivyn tänne. Ei kun tosta tuli. Okei, mä en nyt välttämättä halua ihan vielä tutkia. Kaappi. Mulle suotu. Jes. Okei, mut mä en löydä sitä enää. Onks nyt siinä kaapissa? Olen mä siinä kaapissa. Täällä. Öljyä. Tarvitsen öljyä. Öljyä. Nyt mä hukkasin. Näenkö minä jotain? Öljyä. Ei ole öljyä. Mitä mä nyt huomasin? En mä tiedä. Aijaa, ruumiita! Kiintoisaa. Pulla. Maistetaan. Pyi. Maistuu ihan. En halua kertoa. Se on sanoin kuvaamatonta. Ai! Se oli huutava nainen. Ilmiselvästi minun äitini. Taas Morso. Selvä. Ei, miten se tänne pääsi? Ei se päässyt tänne. Ei se tänne päässyt. Ei se löydä mua. Se oli niin. Okei, mä suojelen mua. Et se löydä mua. Miksi se tipahti? Ei! Et sä nähnyt mua. Et se tulee. Mä ammun sua muuten tällä. Turha edes kuvitella. Noniin. Se tulee tänne päin. Haistan sen hengityksen. Se ei näe mua. Ammutaanko? Selvä. Nyt se näki mut. Noniin. Huomasit sä olisi mut. Onko se ovi rikkoutunut? Ihmekko ettei oo. Ei! Missä ai? Mä kuolin. Just näin. Miksi aina näin? Juu. Mä en tykkää tästä. Siellä on kumminkin 2 luutta Morsoa. Mä olin öljyn metsästäminen. Oliko se tää huone? Ei se ollut tää huone. Vai oliko? Ei ollut. No niin. Voihan ton ottaa käteen. Yes! Valoa elämään. Käänny. Yeah. Hei. Noniin. Kyykkyyn. Noniin. Hienoa. Kerrankin kun hyvä tän mapin tekijä on ehtinyt laittaa, mutta se hienon kapulan tähän. Hei. Ai toi mun hieno puolustusjuttu. Ruumiita. Miksi tää aina heittää tän? Vaikka mä painan ihan toista nappia. Okei. Toi. Se on naru. Vaikka toiseksi luulin. Toi täytyy tutkia. Ei pystyykö sitä sytyttää? Yes! Näin. Hei! Hetkinen. Pitäisikö tuon tunkea jotain? Ehkäpä. En tiedä. Ehkäpä. Voi hyvinkin olla. Hei. Mikäs helkkari? Tää on niinku jonkin sortin uhraushuone. Pitäisikö tää laittaa tuohon?
öljyä. Kiitos, kiitos. Ei kiitos. Siis mikä tää oikein on? Ei. Tää on kyllä sit joku uhraushuone. Siis. Hei. Pysy mun kädessä nyt. Tikkuu. Mä jätän sut sinne. Valaise hetken aikaa. Tähän on nyt tarkoituksella laitettu tämmönen tynnyri. Kato! Rustyyki. Ja mä otan sen lyhdyn mukaan. Tyhmä laatikko. Ylös. Oliko täällä jotain? Ei. Täällä kenties jotain. Täällä oli ihmisiä, jotka ovat tekemässä jotain hienoa. Työkaluja. Kaappi, joka on kiinni. Se morse meni sinne. Hei, mä näen jotain. Minne se nyt meni? Mä en tykkää tästä kapulasta yhtään. Tää piti tutkia. En mä kyllä jaksais. Tutkita äkkiä. Mä tiedän omenoita. Ei niin saa tehty öljyä. Hyi! Otakka. Ei mitään. Mitään hienoa. Ei yhtään mitään. Sä olet ritari, jonka pään heitän pois. Mä vien sut sinne kaappiin. Sä saat olla turvassa morsoita, kun ne hyökkää. Aukeeks sä? Okei. Noi. Sä jäit leijumaan sinne kenties? Okei, mä en halua tietää. Sitten otamme tämän ja avaamme hienon oven, jonka takaa paljastuu kuitenkin morse. Kiintoisaa. Hei, nyt otamme taas tämän. Jes, tää on mun aamiainen ollut. Tää on illallinen, jota mä en oo vielä syönyt. Ja tästä mä en halua tietää. Ja sä olet huppupäinen hahmo. Sä olet vasara. Ja nyt haluaisin nähdä jotain. Noniin, nyt se ei liiku. Mitäs täällä? Hienoa, täällä alla on jotain. Käytän sinua jälleen. Hyvä vasarari. No, älä toimi sitten. Tossa on joku kidutusjuttu ilmeisesti. Jou. Hienoa, tää lyhty menee läpi tässä. Jää. Siinä on päätä. En mä kyllä jaksa laittaa sitä, ei siinä ole hauskaa. Joo. Ai. Piirustuksia. Mä haluaisin polttaa ne, mutta tässä ei pysty. Mä arvasin tämänkin. Heitetään tää nyt pois ihan, ettei kukaan näe mua. Miksi tää ukkeli on tämmönen? Just näin. Kiitos. Jos olisin nyt hiukan särlisempi. Pitäisikö täällä jotain? Ei. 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 Tää on tuoli. Heitin sen pois. Miksi sitä... Täällä se huoneessa paljon järkeä. Hei. Hei! Tää ei ollut äsken tässä. Sehän on minun isäni. Se on isäni. Joo, tää voi lukea. Okay, my love, now we can always be together. I've gone your secret, I'm reached out towards you. Mitäs täältä pitäis löytyä? Ei täältä löydy mitään. Ei mitään. Tutkin paikan vielä kerran. Löytyykö täältä jotain? Mitä helkkaria? Secret place. Hyvin secretti on. Onkin. Mä en kuvitella, että täällä olisi joku hieno paikka.
Saaks tänne auki? Ei saa, yllättävää. Onks muuta mitään? Lanter. Haluanko lukea sen kerran? Se notes. Jep. Ei tänne. You have now we can always be the I've conscious place and reaching afterwards. Ei mitään. Ei yhtään mitään. Eiks mun ois pitänyt löytää jotain? Ehkä. Hei, nyt mä haluan liikuttaa tän tästä pois. Tää on nyt tämmönen. Vasaralla tätä voi liikuttaa. Siellä on ihminen alla. Vai joku morso. Joku morso. Se on siis salainen huone. Nyt sä liikuit. Hienoa. Hienoa. Siellä se on. Mä tiesin. No niin, sä liikuttelettiin hienosti. Liikus vielä vähän. Ilman niinku, jos mä yritän työtä, silloin sä liiku, mutta jos mä käytän vasaraa, niin sä liikut. Nyt on hienoa. Hienoa. Se on ihminen alla. Noin. Mä näen taas niitä hienosti. Siinä on kädet. Vai jalat? No niin, mitäs täällä mahtaa oikein olla? Miten tää aukee? Aukee. Hei, miksi siis? No. Aukee nyt. No. Nää on näin hienoja taas. No niin. Ei. Mitä noi kädet on? Mä haluun noi kädet. Käsi. Tuolla alla on laatikoita. Okei, mä menen tänne. Nyt. Hiekka. Saaks tänne otettua? Valoa kohti. Olin siinä nyt. No. Liiku. Mene läpi. Tää tulee kumminkin kun morse taas. Niin. Hei. Noniin. Jes. Tämä oli tämmönen hyvä custom story. Jota oli hauska pelata. Mutta oli tämä vähän myytkin. Mutta oli se silti hauskaa. No. Mitäs sitten vielä? Hei hei.